Moi moi ja tervetuloa seuraamaan Gorillin uutta videota. Videon aihetta nyt en kerro, enkä varmaan tule jatkossakaan kertomaan, koska ei ole mitään kerrottavaa. Oikeastaan mennään tässä nyt ilman mitään ihmeellisempiä suunnitelmia eteenpäin sen tässä videossa. Eli viime viikolla tuli aika paljon kaikennäköistä updateja, en itse asiassa enää muistaisi mitään, mutta muun muassa tuo Runesterin tuo suunnittelema kaos tuolla, mikä se paikka olikaan, Labverassa vai jossain, niin se kaos on ottanut vallan siellä, enkä nyt muista missä se on se paikka ja se näin. No, ei sillä ole mitään merkitystä, mutta te katsotte itse sen, olette varmaan katsoneetkin sen, koska joka viikonloppu katsotte. Juuri, no, mutta kuitenkin, tässä tuli vähän aikaa sitten juuri, julkaistiin nämä uudet animoidut esineet, jossa tulee efektejä, tällaisia, joku tietty efekti per ase, ja se aktivoituu sitten joskus, nyt täällä on testi käynnissä, että kuinka usein aktivoituu, ja pelaaja pyydetään testaamaan sitten, että kuinka usein efektit aktivoituvat. Niissä joissakin aseissa on myös sitten tuo joku bonus, siis tällainen tekee bonus damagea hirviöihin, kaoshirviöihin, epäkuolleisiin, tai sitten kaikennäköisiin horkkeihin, tai kaikkiin hirviöihin, tai ihmisiin. Mutta joo, tässä se kauppa sitten on tosiaankin. Osa näistä on uusia ja osa näistä on vanhoja esineitä. Ja Sepultura Sundered Blade on vanha, aika kallis itselläni tämä kyllä on. Tähän on siis tullut Shadowblast-efekti ja tähänkin on tainnut tulla Shadowblast ja Grim Blight of Destiny. Näitä efektejä nyt en muista, mutta tähän nyt on tullut Meteor Show Wear, taisi olla. Ja sitten näitä on kaiken näköisiä tässä. Ja itse nyt ajattelin, että mä Lavamancer Blasterin ainakin ostaa, koska minä haluan nähdä sen efektin, jos se aktivoituu vaikka. Ja sitten on X-Chilla. Nämä on nulkatin suunnitelmia nämä X-Chilla esineet tässä, tämä Kaiju-morppi ja nämä. Itse en pidä kauhean hienoina niitä kyllä. Se on tätä, mitä tyyliä tämä nyt onkaan, nulkatin omaa tyyliä tässä Oversoulissa ole käytettävä piirtotyyliä. Ei ole kauhean hieno tässä minun mielestäni. Nyt tuli joku bugi, eikö olekin hieno? No hehehehe. Ja tosiaankin tässä on sitten tuohon Lavamancer Blasteriin toi viitta. Ja sitten muistuttaisin, että näihinkin tuli sitten efekti joku, tai en tiedä onko tullut vai millainen. Mä en nyt selitä näistä efekteistä mitään, mä en ole kattonut ja nähnyt niitä kertaakaan vielä just vasta. Huomasin, että tämä on petti kanssa sitten ja tällaista. Itse olen ostanut tämän. Tästä saa sitten questeja. Muistuttaisin senkin. Näytän questitkin tässä vaiheessa kohta. Muistakaa, että se menee rareksi jossain vaiheessa sitten. En tiedä, kuinka monet näistä esineistä animated specialsissa menee rareksi ja kuinka moni näistä oikeasti on niin kuin olemassa ollut jo. Mutta veikkaisin, en sano mitään. Täältä saa sitten lisää näitä animated esineitä. Pitää mennä tuolle Battle Under A:han ja tappaa siellä litsiä, niin sitten voit valita joka kerta esineen sitten, minkä otat. Neljä kertaa questin teet, niin saat nämä kaikki sitten käsittääkseni. Ja nyt tässä välissä vielä nopeasti näytämään Battle Among Chillan questit, millaisia ne ovat ja laitetaan tääkin pois, ja sitten tämäkin, ja tääkin pitäisi olla pois, koska mä en tää yleensä käytä. Ja sitten, minkä näköisiä ne on, ne questit tällaisia. Ne ovat sitten, eli tässä tapetaan Direkulugia, ja näissä esineissä on niin kuin, olisi kysynyt, että taisi olla 10% drop chance, tämän esine minulla on jo, ja mutatit tämä taile, minulla ei ole tätä, ei ollut apua tappamassa tätä, ja Battle Under Beastin, no, minulla on tämäkin. Mä sain nämä molemmat yhdellä kerralla. Ensimmäisellä questin suorittamisella tämän Battle the Direkrog questista ja Under Beastista. Sitten on Manticore. Tämä minulla kanssa on. Tämä minä tapoin oikeastaan melkein yksin. Käytin tätä Chrono Commanderia tämän tappamiseen. Niin, ja tietysti tätä Chrono Corruptoria. Ja loppu boosti, voi harmi. Ja Corruptor Locketia. Käytin siinä, niin se kuoli aika nopeasti. Pari isoa hittiä, niin se oli siinä. Tän menin 3 kertaa varmaan taisi mennä, kun mä sen tapoin sitten. Pete Pinkiä ei oikein löytynyt hyvää apua, niin en ole tätäkään tehnyt, enkä varmaan tule koskaan tekemäänkään, jos ei apua löydy. Ja sitten on Pete Bragen. Tässä meni joku, voisin nyt sanoa tässä 20 kertaa ennen kuin mä sain sen esineen, ja sain kuitenkin. Ja sitten sinne sain sen esineen oikeastaan vasta sitten, kun sinne tuli yksi toinen pelaaja. Mä olin siellä ihan yksin hakkaamassa, sitten tuli sen toinen pelaaja. Niin sitten se oli just päässyt niinku paikalle ja mä tapoin sen ja
just mä sain sen suoritettua sen questin, ja sitten tuli se sinne siitä, ja sitten kysyi multa, että tapellaanko, se kysyi, fight, mä sanoin, että no enkö, mä sain sen sinne jo, en mä sitä tappele enää, mä kulutin aikaa tarpeeksi sen tappamisen. Joo, sitten mennään käymään tuolla Doomissa, sitten kun ollaan katsottu nämä esineet eka tästä Animate Shopista, eli katsotaan kaikki kerran, tämä asetta tämän näköisiä. Te voitte laittaa paussille, jos haluatte katsoa asetta tarkemmin. Siinä ei ole mitään ihmeellistä. Otan varmaan tämä mieluummin kuin tämä. Tämä on paljon hienompi. Mun mielestä ainakin. Ja sellaista. No, nämä on katsottu ja niitä ei tarvitse. No, katsotaan loppuun kuitenkin. Joo, sitten voidaan mennä sinne Doomiin sitten. Sieltä mennään sitten pyörittää se. No. Oho. Joskus olisi vähän miettiä. Katsotaanko ei tule palkinto. Ei mulla koskaan tule. Olisi saanut 20 000 goldipalkin, jos toi kultapusti olisi lähtenyt. Sieltä tuli tuo Fortune Potion ja tuommoinen. Sitten mennään takaisin Battleoniin ja... kaikki sellaista. Haetaan nämä esineet täältä. Tämä ja sitten on nämä otan molemmat ja on ystävällistä tämä ja anteeksi hei aivan mitä tämä esineet pankki voi vitsi mä ihan unohdin ihmettelin vähän että joo älä häiritse että tuota pankkiin tuokin mahtaako tuo edes mennä. No meni se nyt kuitenkin. Sitten toi... ja sitten toi smoke. Mikä olika? Kauhin kalliita nää. Sitten, jaha, me mennään museoon. Muistuttaisin vielä, että täällä on sitten nämäkin... tämä shoppi. Itse en ole jaksanut hankkia kuin... tai on ostanut osan näistä esineistä, mutta on hankkinut vaan itse ton... ne kaikki AC-esineet. Täällä alkaa muuten tilalappuun pankista. Sen takia oikeastaan. Kamala musiikki pois, nyt ei jaksa kuunnella. Eli laitanpa sitten enhancementsit ihan ensimmäisenä. Enhancementsit. Tämä oikein painelle. Aina ajattelee ollenkaan. Enhancementsit. 50. Wizard. Ja siis... Sitten tuohon. Esineeseen, mikä varmaan on tuossa ylhäällä jo. Sitten vielä. No, aseeseen nyt. Ja sitten tota noin. Ja. Sitten tosta. Toi Health Vampi. Tohon noin, tohon aseeseen, minkä mä äsken otin. Ei, tää on ihan väärä nyt, se on toi... Laki se oli. Otin väärän, nyt se ottaa väärän. Ja, tossa ne onkin. Pelkkään tähänkin menee aikaa, tähän esineiden, eihän se mene se laittamisen. Kauheeta tämmöstä. Joo. Sitten laitetaan esineet päälle ja lähdetään sitten. Ja. Ne on kauhean kokoiset nuo aseet muuten, mitkä tän kädessä on. En huomannut. Tajunnut, että noin sot. Joo. Oudon näköinen. Tosi oudon näköinen. No niin, mennään kuitenkin lairiin sitten. Eli tosiaankin lairissa on tota noita... No käydään ensiksi täällä Join Castle Roof. Lairissa on sitten questeja. Ja tota... siellä tota... jatkuu joku tarina tai joku tarinajuttu. Ja lakittaa, mutta tosi paljon tää itse pukukin on. Ja tota noin. Tätä kun tapaatte sitten, niin tota... te voitte saada ton
sen uuden esineen synttäreiden kunniaksi, mikä onkaan. En muista. En tiedä, tapahtuuko se nyt vai myöhemmin, mutta kun tapaatte, niin voitte saada sitten. Ja sitten täällä on noin. Täällä kun tapaatte lava on yksi rakonia, vai mikä se olikaan, niin voitte saada siltikin sen esineen sitten synttäreiden kunniaksi sen henkilö. En muista hänen nimensä nyt. Ei siitä sen enempää. Ja questeja täällä sitten, onks nämä? Ei oo kyllä nämä. Tänne piti ainakin liittyä. Mahtuivatko ne olla tulevaisuutta vasta? Ei kai. Nyt sentään. Missähän ne questit mahtaa sitten olla? Keskittiin liittymään lairiin. No mä en tosiaankin tiedä, missä ne on. Mutta ei tarvitse sitä miettiä, mutta kuitenkin voitte lukea design notesista, sillä ei mitään merkitystä oikeastaan, että missä ne on täällä, kun te olette design notesista, ne kaikki menee ihan hyvin, tai katsotte runne, ei, mitä vittu mä selitän, tuolta Adventure Quest Words Wikistä. Joo, sieltä, katsotte sitten. Ja muistakaa sitten, että täältä saa noita esineitä tosiaankin, sitä synttäri sinne. Ja Daimyo on tulossa, en tiedä onko Daimyo tullut, ei se on varmaan tullut vielä. Daimyo. No siis se synttäri, Artiksen koira, ei se varmaan tullut. Pitäis saada toi palkinto, synttäripalkinto tai se mikä onkaan. Eikö tossahan se onkin. Tämä se on, niin tästä nyt klikkaatte meitä tänne ja se on sit siinä. Miksi tässä piti liittyä lairiin? Kai sen piti liittyä sitten tänne. Aika huijausta. Mä en nyt ehdi näitä questeja enää tekemään, koska toi meni liikaa aikaa tuohon, huijattiin. En mä haluu mennä tuonne, mä haluun tehdä ne questit. Tai haluun nähdä ne. Ketä on? Ai, no tää tehdä myöhemmin, missä se questit on? Eiks täällä siis on mitään tiettyjä questeja, tää on pelkkää farmaamista. No voi vitsi. No ei mun näitä tarvitse sitten tehdä varmaan, jos nää on pelkkää farmaamista. No hyvä. Parempi mulle. Mitä? En mä voisi tehdä näitä. Joo, on kumma. No täytyy katsoa mikä siinä sitten on. Mitä? Pitää olla Dragon Slayeri, ainakin rank. Jaa, tässä pitää omistaa Dragon Slayeri, sen takia niitä ei. Joo, hyvä muuta huomioida, että teillä täytyy sitten noin Dragon Slayeri klassirepuset ennen kuin voitte tehdä tämä. Tai näitä questeja. Sitä ei ole pakko käyttää, mutta se on pakko. Mitä? Hetkone. Mitä? Rank 1. Siis mitä vittua? Saanko mä nyt kysyä siis ihan oikeesti? Ottakaa nyt. Ja sit tulikin muuten mieleen, että missä helvetissä mun Dragon Slayer on. Missä se on? Onko se täällä? Onko mun Dragon Slayer? Onhan se tossa. En tiedä toimiiko täällä rank 10, no niin mä en halua näitä oikeesti poistaa täältä. Pääsen mäkin noihin questeihin? No niin pääsen. No niin, nyt se on vähintään rank 1. Eli sun täytyy vähintään omistaa se. Mut kiitos kun katsoit videon, muistakaa tappaa näitä jos haluat näitä noita esineitä. Se on niinku morjes sitten. Näitä moikkaa nytten edes.